Hirve. Juomatehtissä olisi Peroni Nastro Azzurro. On jotain italialaista. 4,6 volttia on alkoholia tässä. Kaljaa. No, kokeillaan maista. Tässä ei ole ihan niin paha maku kuin näissä suomalaisissa kaljoissa. Tämä on vähän jotenkin tällainen laimeampi maku tässä. Mutta ei tämäkään kyllä hyvää ole. No, annethan tälle arvosanaksi juuri ja juuri 1/5. Noin. Ja mukavat päivät. Se on morjes.